Nyt kuulkaa ollaan jännä äärellä. Mä oon nimittäin tilannut tämmöisen paketin ja mä oon oottanut tätä ihan tosi kauan. Ja nyt se viimein saapui, joten me avataan se tässä. Tää oli semmonen ennakkotilattava juttu. Yhdeltä mun lempparisuomalaiselta kirjailijalta. Okei, tää on nyt jo ihan järkyttävän hieno. Joo. Taputan itseäni olkapäähän. Tämä elämänvalinta oli hyvin tehty. Suomen ensimmäinen lätkäromanssikirja. Oi, että siis... Taas mitä kaikkea täältä löytyy. No hei! Moi! Et voi olla videolla. Laitat sä ite kurpitsisukat jalkaa? Onpa hienot. Äidin pitää ottaa. Täältähän löytyy kirjailijan tervehdys. Moikka maailman paras tyyppi, eli lukija. Tervetuloa kaukaloon, jossa laidat rymisevät ja sydämet sulavat. Tässä boksissa on kaikki, mitä tarvitset selvitäksesi matkasta sulamispisteen läpi. Avasit kannen, joten olet nyt osa peliä, jossa lauotaan kovaa ja rakastetaan vielä lujempaa. Miten kaikki alkoi? Mielessäni alkoi pyöriä 2 pelaajaa. Näkökentässäni vilahti ensin Ruotsin keltasininen paita ja sitten Suomen sinivalkoinen. Molemmat pojat olivat täynnä unelmia ja asennetta, voimaa ja röyhkeyttä, mutta he luistelivat vastakkaisiin suuntiin. Kun näin heidät, tiesin, etten voisi päästää enää irti. Halusin käyttää tarinoitsijan kaikkivaltiaan oikeuksia ja kirjoittaa yhteen törmäyksen. Boom! Taklauksia, mulkoilua, jäälle syljeskelyä, konfliktia, jännitettä ja nokkavaa sanailua. Oli pakko saada selville, mikä murtuu ensin, jää, ylpeys vai sydän. Kiitos, että avaat kirjani, kiitos, että annat Oliverille ja Niklakselle mahdollisuuden olla näkyvillä hetken aikaa verkkokalvoillasi. Se on mahdollisuus, jota kaikilla LGBTQIA-urheilijoilla ei vielä ole. Mutta taistellaan se heille yhdessä sana kerrallaan. Sula varoen, Annukka. Mulle tuli ihan kylmikset. Nythän täältä löytyy ihan mielettömän hieno kirjan merkki. Tää on niinku tämmönen lätkäpelilippu. Ja sittenhän täällä on tietenkin tarroja, koska tietenkin pitää olla tarroja. I love them. Ja sitten se kaikkein tärkein, eli kirja. Sulamispiste Annukka Salamalta. Hänhän on tosi tunnettu nuorten kirjoistaan ja esimerkiksi just Ripley, Nopea yhteys ja Asioita, joista en tiennyt pitäväni, on yksi mun suosikkikirjoja. Niin mä oon tosi iloinen, että mä menin ja tilasin tämän boksin ennakkoon. Okei, mä en kestä. Täällä on kuvia. Täällä tekstin seassa, että kuinka siistiä. Kyllä tämähän menee mulla nyt aika pian lukuun. Kerro ihmeessä kommenteissa, että meinaatko sä lukea tämän kyseisen kirjan tai oot sä jopa jo lukenut tämän?